Moi kaikille! Tervetuloa syyskuun videon pariin ja tervetuloa katsomaan pitkästä aikaa uutta käsityövideota. Tällä kertaa näytän teille mun viimeisimmän ompeluprojektin. Mä ompelin itselleni hiljattain uuden mekon. Mulla oli siihen vanhaa kangasta ja vanhat ohjeet, mutta mulle tämä oli uudenlainen koetus sille, että kuinka hyvin mä oikeastaan osaan ommella. Seuraavaksi näette, että miten siinä kävi. Mulla on jo jonkin aikaa ollut tällainen vanhempi kaava- ja ohjepaketti, oletettavasti jostakin 2010-luvun taitteesta. Äiti oli ommellut mulle yhden mekon näillä ohjeilla, ja kyseinen mekko on edelleen mulla käytössä, joten tiesin, että kaavoja kannattaa käyttää uudestaan. Mulla oli myös aiemmin päiväpeittona käytössä ollut pussilakana, joka jäi niin sanotusti työttömäksi, kun muutin uuteen kotiin ja hankin itselleni leveämmän sängyn. Käsityöharrastajan ratkaisu on tietysti laskea 1 ynnä 1, ja niinpä halusin tehdä lakanasta itselleni mekon kaavapaketin C-mallin mukaisesti. Kun kankaat oli silitetty ja kaikki tarvittavat kaavat leikattu ja lajiteltu, pääsin leikkaamaan kankaita. Tämä vaihe on aina vähän pelottava, joten aloitin tukikankaasta, jotta saisin vähän harjoiteltua ennen parempiin kankaisiin ja isompiin paloihin siirtymistä. Seuraavaksi kiinnitin vuorikankaasta leikatut palat vastaaviin lakanasta leikattuihin paloihin. Valitsin tässä tapauksessa vuorittaa vain mekon yläosan, koska ensinnäkään mulla ei ollut vuorikangasta koko mekkoa varten, ja toiseksi mulla on erillinen alushame, jota voin käyttää tämän mekon alla estämässä pahimpia sukkahousujen kiinni tarrautumisyrityksiä. Jos olet joskus yrittänyt käyttää puuvillamekkoa sukkahousujen kanssa, niin tiedät mistä puhun. Toisen päivän alkajaisiksi pääsin aloittamaan varsinaisen ompelemisen, kaapon avustuksella totta kai. Ensimmäisenä tuli kiinnittää mekon yläosan palat toisiinsa, ja eihän siinä kauaa mennyt ennen kuin tuli pieni tenkkapoo.
Jälleen kerran huomaamme, että liikkaamisessa pitäisi olla aivan millin ja puolen millin tarkka, koska nyt kun mä asettelen näitä kappaleita vastakkain, niin täällä tulee tämmöistä ihmekuprua taas. Ja tää tapahtuu suurin piirtein jokaisessa projektissa. Ja nyt mun pitäisi jotenkin saada tää nuppi neulattua niin, että se olisi sileä koko matkalta. Tässä on siis etukappale ja etusivukappale, jotka pitäisi saada ommeltua yhteen. Mutta voi. Ja tää on vähän valitettavassa kohtaa, koska tää sauma on niin kuin vartalon etupuolella melko näkyvillä, joten mä en haluaisi, että tästä tulee semmoinen epäsiisti sauma. Mä en ole ommellut kuin muutaman tikin vasta ja nyt tulee jo tämmöisiä ongelmia. No, jatketaan. Kappaleet yhdistyivät kuitenkin lopulta varsin luontevasti, kuten tästä näette. Yläosan taakse tuli ommella ja kiinnittää ohuet nauhat, ja tässä vanhat kunnon sukkapuikot osoittautuivat varsin oiviksi työkaluiksi. Kun nauhat olivat oikeilla paikoillaan ja yläosa koottu ja sovitettu, oli aika siirtyä kaula-aukon ja kauluksen viimeistelyyn. Tämä oli se monimutkaisin osio tässä ompeluksessa, ja aivosoluja saikin vaivata niin ohjeiden tulkinnassa kuin itse työskentelyssä. Toisen päivän päättyessä kaula-aukon halkio oli saanut asiaan kuuluvat reunuksensa, mutta itse kaulus jäi vielä odottamaan. Jatkettuani suoraan siitä, mihin viimeksi olin jäänyt, sain kuin sainkin pyöriteltyä kauluksen oikein päin, eikä lopputulos näyttänyt ollenkaan hassummalta. Heti perään huomiotani vaativat hihat, joihin piti ommella ja silittää useampi laskos, ihan kuin tavanomaisessa hihojen ompelussa ei olisi tarpeeksi tekemistä. Tässä kohtaa ohje sanoo, että mun pitäisi tehdä hihoihin vielä yhdet laskokset ja sitten napit siihen, mutta kun mä tuossa vähän testailin noita hihoja tähän mennessä, niin ne voipi olla vähän tiukanpuoleiset, joten mä jätän tässä välissä noi viimeiset laskokset tekemättä ja katson sitten, että miten se mekko mahtuu mun päälle, kun se on kokonaan valmis, ja sitten jos ne hihat on vielä vähän löysät, niin sitten mä palaan tähän kohtaan, mutta toistaiseksi hihat on done. Hihat olivat tällaisinaan oikein sopivan kokoiset ja mekon yläosa oli nyt valmis.
tässä välissä hoitamaan muita asioita, kuten palkkatöitä ja muita typeriä aikuisten velvollisuuksia, joten ompelu sai odottaa muutaman päivän. Mekon pariin palatessani vuorossa oli helman kokoaminen, mikä tarkoitti paljon nuppineuloja ja monta pitkää suoraa saumaa. Yksinkertaista, mutta aikaa vievää. Hieman vähemmän yksinkertaista oli kiinnittää helma ja yläosa toisiinsa vyötäröltä, mutta sen hoidettuani ja varmistettuani, että mekko mahtuu päälle, huolittelin vyötärösauman siksakilla. Viimeisenä huolittelin helman pienellä päärmeellä ja silitin mekon lopulliseen kuosiinsa. Seuraavaksi onkin aika esitellä valmis vaate. Siinä oli tämänkertainen ompeluprojekti. Mitäs tykkäsitte lopputuloksesta? Oletteko yhtä mielissänne kuin minäkin? Jos tykkäsit tästä videosta, voit antaa sille peukun. Jos et tykännyt, niin voit antaa alapeukun ja kertoa kommenteissa, että mikä mättää. Seuraavan kerran näemme ensi kuussa. Silloin taas luvassa jotakin hieman erilaista. Mua voi tällä välillä seurata myöskin Instagramissa ja Twitterissä, jossa olen hieman aktiivisempi kuin täällä YouTuben puolella. Ensi kertaan! Baby